Parantaisen Jari on tullut MC Riitsin studiolle. Kirja, joka tässä pöydällä on, näissä voisi olla monta kirjaa, Jari on kirjoittanut jo niin monta kertaa, on Pöllit tästä kakkonen, minkä nuorena varastat, sen vanhana omistat. Vanha savolainen viisaus. Tämä on siinä mielessä hauska kirja, että on vissiin, olisiko se nyt sitten 77 pientä tarinaa plus muutama bonus siellä niinku pohjalla. Siinä mielessä kiva, että tämän voi melkein niinku mistä tahansa avata. Paitsi että tässä on 77 juttu, niin mun mielestä osa niistä punaisista laatikoista niiden juttujen jälkeen niin oli melkein niinku omia juttuja. Et ne ei ollut aina ihan niinku käsikädessä sen jutun kanssa. Et tässä vähän niinku vieläkin lissee, sanoi savolainen. Hyvä. Mitäs sun kesään kuuluu? Uusi kirja kuulemma pukkaa ulos syksyllä, onko se jo niin kuin paketissa? Ei valitettavasti ole vielä paketissa. Että onko lapsella nimi? On, se on Gurumarkkinointi nimeltänsä, okay. ja kirjoitan sen Antti Apusen kanssa. Antti on yhtiökumppanini ja nyt tehdään siinä mielessä yhteistyötä sitten. Ja se tulee olemaan sellainen kirja, jossa jutellaan siitä, että miten se polonen asiantuntija saisi sen osaamisensa kaupaksi. Okei, eli nyt kun oli siellä, eikö matkan varrella ollut sissiä vähän ja sitten oliko siellä gorillaakin? Sissimarkkinointi on joo, se on semmoinen pienyrittäjien juttu, mutta sittenhän se on mennyt aika paljon siihen, että tuotteistushommiahan me on tehty ja tuotteistuskirja on mun kaikkein eniten myynyt kirja ja niissä tuotteistusprojekteissa vaan sitten huomattu, että kauhean usein se asiantuntija kyllä saa vielä sen tuotteensakin tai palvelunsa pakettiin, mutta sitten se jää hyllyyn, tänemään sinne. Että mitä sitten tehdään sen jälkeen, niin siitä on nyt sitten kyse tässä seuraavassa kirjassa. Ja siellä sä nyt, en tiedä, harjoittelet, mutta toteutat niin kuin itse kustantamista, eikö niin? Joo, se olisi tarkoitus nyt tehdä itse ja varmaan aika paljon katsotaan myöskin sellaisia asioita, miten siitä tehdään sähköinen versio Amazoniin ja ruvetaan kauppaamaan sitä sitten sitä kautta kokonaan. Mutta kieli on suomi? Se on kuitenkin suomenkielinen, joo. Se voi olla, että sitten tehdään kyllä englanninkielinenkin, että katsotaan nyt sitten. Ja mites se elää sitten niin kuin netissä? Onko niin kuin, sulla on niin railakasta bloggausta, että eikö pöllit tästä, niin ainakin sieltä löytyy blogi vieläkin. Löytyy joo, ja en mä niitä mihinkään pois tietysti ota. Onko Gurulla jo oma? On silläkin oma, se on jo itse asiassa jo lopetettukin se blogi. Aloitettu ja lopetettu. Joo, itse sun kanssa niin kuin, ei pysy perässä millään. Mutta sieltä selvii se perusjuoni. No, miten oot sä nyt, niin kun sä oot yrittäjä, niin oot sä niin kun jo niin kun kirjailijayrittäjä, vaikka yrittäjäkirjailija. Kirjahan mahdollistaa, niin kun, se on niin kun käyttökelpoinen käyttöliittymä moneen juttuun, eikö niin? Mikä sä oot nyt sitten? Oot sä kirjailija jo? Public speaker, konsultti. Niin, kyllä mä varmaan yrittäjä olen ja siis koulutuspäiviähän mä työkseni vedän. Joo. Että se on varmaan se pääbisnes, että kirjat on sitten semmoinen, se on meidän markkinoinnin keino, ja niinhän mä siinä tietysti siinä joka käänteessä yritän myöskin selittää, että asiantuntijoiden usein kannattaisi kirjoittaa se kirja, ihan vaikka vain markkinointitarkoituksiin. Joo. Monet erehtyy sitä miettimään, että se olisi joku tulonlähde itsessään, ei ole Suomessa, tai erittäin harvalla. Onko sulla omia kokemuksia niin kuin sähköisestä kirjasta? Oletko sä niin kuin lukenut, tykännyt, onko sulla niin kuin teknologia, Kindle, iPad, mikä? Mulla on Kindle kovassa käytössä, joo. Että mä ihan oikeasti pidän sitä hyvänä ideana. Ja mun mielestä se mainio sillä lailla on esimerkkinä, että eihän se vanha kirja mikään kovin kaksinen käyttöliittymä ole. Sitä ei vaan huomaa, ennen kuin alkaa lukea sitten sähköistä kirjaa ja huomaa, että tuuli ei käännäkään sivuja uimarannalla vasten tahtoasia ja niin edelleen. Siinä on paljon asioita, jotka toimii itse asiassa paljon paremmin. Joo, onko sulla jo niin kuin käsitys, että mitä vaatii, että suomenkielinen kirja pääsisi Kindle niin kuin katalogiin. On, joo, se on jo. Toimii. Toimii, se touhu toimii jo. No joo, ja se on hauska. Tässä yhtiökumppanini on kirjoittanut sukeltamisesta kirja, joka on siellä jo myynnissä. Okay. Ja tämä prosessi on sillä tavalla käyty jo kerran läpi. No niin, sehän kuulostaa sitten hyvältä. En malta olla kysymättä, että kun kesä tulee, niin kuopiolaisena, niin jotain tapahtuu Kuopiossakin. Oliko se nyt sitten Gurua vai siellä on joku tapahtuma, jossa sä oot ainakin mukana? Joo, siellä on taas yrittäjiä. Okay. Ja silloin kun on yrittäjiä paikalla, niin yleensä puhutaan sissimarkkinoinnista. Sissimarkkinoinnista. Kyllä, siitä on tälläkin kertaa tarkoitus sitten jutella. Okei. Mitä sä luet itse? Mähän luen vaan bisneskirjoja. Okei.
Onko? Että mä oon sillä tavalla tylsä kaveri, että jos joku yrittää kysyä, mitä sä oot viimeksi lukenut, niin se on ihan varma, että se on vaan bisneskirja. Joo, me ollaan kesälomat kanssa. Me ollaan ihan samaa genreä. Ainoa mun ongelma on se, että semmoinen herra kuin James Patterson kirjoittaa dekkareita, ja niin se on tämmöinen kone, että se kirjoittaa niitä 3-4 vuodessa, ja ne mun on pakko vaan lukea. Se ei käynyt täällä hiljaa. Joo, se on käynyt, ja mun mielestä mä just luin jostain artikkelin, että sillä on jo niin kuin kustantajaltaan staabi, joka, että se tekee enää sen niin kuin vaan sen käsi, siis ihan sen synopsiksen, ja sitten niin kuin kaverit maustaa sen, että oliko se Havaijilla vai Floridassa. Tuotteista vai, ja selvästi. Joo. Että ihan mieletön, ja se on varmaan niin kuin yksi maailman eniten myydyistä kirjailijoista niin kuin siinä omassa. Joo. Kirjoittaa vähän samalla tavalla kuin tämä Pöllit tästä ykkönen, miten ne on sama kirja, niin että tämmöisiin niin kuin lyhyisiin palasiin jaksotettu, mutta kuitenkin se tietysti etenee koko ajan, mutta se on loistava, koska välillä on kiva päästä, niin kuin, jotenkin tuntuu mentaalisesti hienolta, kun pääsee niin kuin luvun loppuun. Että se vaan, niin kuin vaikka se niin kuin dekkarikin, sä siirryt heti kyllä sinne seuraavaan, mutta se tavallaan se edellinen on vähän niin kuin jo... Ihminen on perso valmiiksi saamiselle, ilmeisesti. No joo, kyllä mäkin olen Wallanderin ja muut lukenut, mutta se on sivuseikka. Haluatko antaa muita lukuvinkkejä kuin omia kirjoja kesäksi? Oletko lukenut mitään mielenkiintoista, joka aiheutti värinää? No joo, siis nämä Heathin veljesten uusin on Switch, niin se kannattaa ehdottomasti lukea. Oliko parempi kuin, oletko lukenut Major Stickin? Mun mielestä se vanha oli ehkä vähän parempi, mutta vähän aihekin oli toinen, että nythän oli muutoksen hallinnasta tämä viimeisin oikeastaan. Joo, mulla oli ihan sama ranking olisi niille. Joo. Ja sitten tietysti kyllä mä aina sanon, että kaikki Seth Godinin kirjat pitäisi lukea. Lynchpin on jo kahlattu. On jo. Ei tosin ollut kyllä parhaasta päästä sekään, valitettavasti. Ensimmäinen kirja, joka MC Reedsissä mä tein itse tavallaan tämän videon, oli se Tribes. Joo. Ja siitä mä tykkäsin. Joo. Mä olin kyllä ihan niin kuin otettu kyllä siitä. Siinäkin on semmoinen mun mielestä hyvä perusvinkki, joka semmoinen markkinoijalle ihan uutta. Kun mun mielestä siinä kirjassa sanotaan, että älä yritä käännyttää. Se on ihan turhaa. Moni markkinoija sanoo, että tästä toinen on olevina. Joo. Ja se on aika hauska, koska sehän on kirja, jossa rohkaistaan johtamaan. Ja johtaminen niin kuin ehkä mun mielestä niin kuin pienellä jillä, että älä ota painetta siitä, mutta aloita liikkeitä. Ja se, niin kuin lead a tribe. Kyllä, joo, ja siinä on just se, ehkä vähän semmoinen, olisiko se siitä perua sitten myöskin siihen gurumarkkinointikirjaan ensimmäinen asia asiantuntija, että sun pitää olla jotain mieltä. Muuten on ihan turha yrittää mitään. Joo, se on kyllä ihan totta, että jos et sä tavallaan niin kuin, tavallaan mun yksi iso teemi on, että niin kuin avoid mediocracy, että niin kuin keskinkertaisuus on niin kuin ihan shittiä, että sille ei pääse yhtään mihinkään. Se voi elää elämänsä kyllä niin kuin niin tai näin, mutta ei siitä niin kuin historian kirjoista niin kuin havinaa löydy. No ei, ihan samaa mieltä. Ja se on ehkä minkä takia me istutaan tässäkin, että mä ajattelin, että Suomeen mahtuu yksi bisneskirjojen videoblogi. Oikein. Onko sissiä vai gurua, en tiedä. Oli hienoa päästä tänne studiolle, Universal Studioskin jää tämän kompleksin rinnalla aivan kakkoseksi. Joo. Mutta hei, tavataan syksyllä uudestaan, kun gurumarkkinointikirja tulee, niin pääset kertomaan tuoreeltaan, niin mitä se on syönyt. Et nyt me katsottiin Parantaisen Jarin kanssa Pöllit kakkosta noin niin kuin siinä mielessä, että tiedämme nyt, että siellä on 77 tarinaa plus vähän bonuksia päälle. Kiitoksia Jari, kun kerkesit poikkeamaan ja hyvää kesää. Samoin.